Heinäkuu. Vuosi 1944. Äyräpään kirkonmäki Karjalan kannaksella. Ilma on sakeana ruudinsavusta ja ylösrevitystä hiekasta. Satojen tykkien jylinä sulautuu yhdeksi repiväksi loputtomaksi ukkoseksi, joka saa maan tärisemään rintalastan alla. Jalkaväkirykmentti 7 miehet painautuvat syvemmälle kirkon raunioiden mutaan. Pöly, hiki ja veri kirvelevät silmissä. Konekiväärit sylkevät tulta raunioiden kätköistä, kunnes piiput hehkuvat punaisina. Heidän edessään harjanteen alapuolella vyöryy puna-armeijan loputon teräsaalto. Takana virtaa leveä, kylmä ja armoton vuoksi. Siltoja ei ole. Perääntymistietä ei ole. On vain tämä palava harjanne ja käsky pitää se. Meille on vuosikymmenten ajan toistettu tarinaa siitä, miten Suomi pelastui Tali-Ihantalassa. Se on suuri ja kunniakas totuus, mutta se on vain puolet totuudesta. Historiankirjat ja muistopuheet ovat liian usein jättäneet varjoonsa sen toisen näyttämön. Paikan, jossa Suomen kohtalo hiertyi yhden ainoan jokimutkan varaan. Totuus on hyytävä. Jos Vuosalmen puolustus olisi murtunut, koko Tali-Ihantalan sankarilliselta voitolta olisi pudonnut pohja. Puna-armeija olisi vyörynyt suoraan suomalaisten selustaan. Tie Etelä-Suomeen, suoraan maan sydämeen, olisi leikattu auki. Kesäkuun alun katastrofi on vielä tuoreena kaikkien mielissä. Neuvostoliiton jättimäinen suurhyökkäys on jyrännyt suomalaisten linjat hajalle. Viipuri on menetetty järkyttävän ja nöyryyttävän nopeasti. Suomen armeija on puristettu äärimmilleen, vereslihalle, ja työnnetty viimeiselle mahdolliselle puolustuslinjalle. Se on linja Viipurista Kuparsaaren kautta Taipaleeseen. Kun puna-armeijan ylin johto huomaa, että Tali-Ihantalan teräsmuuri ei anna periksi, se tekee kylmän ja loogisen siirron. Puna-armeijan valtava 23. armeija kääntää katseensa tänne, Vuosalmeen. Se on musertava ylivoima. Kymmeniä tuhansia levänneitä, hyökkäyskäskyn saaneita sotilaita. Tykistöä silmän kantamattomiin. Panssarivaunuja, jotka on tuotu murskaamaan vähäinen puolustus yhdellä iskulla. Vastassa on kenraalimajuri Arne Blickin komentama suomalainen 2. divisioona. Se on uupunut. Se on vuotanut verta viikkokausien raskaissa vetäytymistaisteluissa. Matemaattisesti, sotataidon kylmien sääntöjen mukaan, tilanne on täysin mahdoton. Goliat on saapunut jokirantaan, ja se aikoo pyyhkäistä nämä likaiset, väsyneet suomalaiset olemattomiin. Mutta ylivoiman laskelmista puuttuu yksi asia, sisu, joka syttyy liekkiin silloin, kun kaikki toivo tuntuu menetetyltä. Miksi tämä pieni jokimutka ja sen veriset rauniot jäivät puna-armeijan kenraalien painajaisiin? Miten äärimmilleen ajetut suomalaiset pystyivät sitomaan ylivoimaisen vihollisen kuoleman loukkuun, josta ei ollut paluuta? Tämä on tarina historian valheesta, joka on syytä korjata. Tämä on kertomus Vuosalmen torjuntavoitosta ja Äyräpään helvetistä. Verisestä ja raskaasta uhrauksesta, joka osti Suomelle sen kaikkein kalleimman valuutan, ajan. Tämä on tarina siitä, kun suomalainen tykistö ja peräänantamaton jalkaväki rakensivat viimeisen muurin, joka ei murtunut. Näin se kaikki alkoi. Heinäkuun alun aurinko pahtaa Karjalan kannaksella, mutta suomalaisissa juoksuhaudoissa on jäätävän kylmä. Vuoksen etelärannalla sijaitseva Äyräpään harjanne on kuoleman odotushuone, jonne tykistötuli on jauhanut metsän pelkäksi risukoksi ja kraatterikentäksi. Vastarannalle on kerääntynyt vihollinen, joka ei tunne sääliä eikä väsymystä. Vihollinen, jolla on varaa menettää tuhansia miehiä päivässä ja korvata heidät välittömästi uusilla. Neuvostoliiton puna-armeija on koonnut voimansa. Se on vyöryttänyt yli kannaksen teräksisellä painollaan, ja nyt sen valtava katse on kääntynyt suoraan tähän pieneen maaston kohtaan. Veljet, nämä miehet taistelivat selkävesirajassa, jotta me saisimme pitää tämän maan. Heidän muistonsa elää tasan niin kauan, kuin joku meistä kertoo heidän tarinaansa eteenpäin. Meillä on yhteinen velvollisuus huolehtia siitä, että nämä sankariteot eivät hautaudu unholaan, ja että myös tulevat sukupolvet kuulevat ne suomen kielellä. Tällaisia kanavia on vähän,
Ja uudet katsojat löytävät nämä videot vain, jos sinä näytät, että tämä historia on kertomisen arvoista. Paina videon alapuolella olevaa tilaa painiketta ja kytke kellokuvake päälle. Se on ilmainen, kestää vain 2 sekuntia ja se on kunnianosoitus heille, jotka antoivat kaikkensa. Nyt palataan takaisin Äyräpään helvettiin. Neuvostoliiton Leningradin rintaman komentaja Marsalkka Govorov on kokenut ja armoton taktikko. Hän katsoo karttaansa ja näkee totuuden, jota Puna-armeijan johto ei haluaisi myöntää. Tali-Ihantalan alueella hyökkäys on iskenyt suomalaisten rakentamaan graniittiseen seinään. Siellä tavoiteltu nopea läpimurto on muuttunut veriseksi jauhannaksi, joka syö Neuvostoliiton panssarijoukkoja valtavalla vauhdilla. Siksi Govorov tekee peliliikkeen. Hän siirtää ratkaisun painopisteen idemmäksi, Vuoksen varrelle. Jos Tali-Ihantalan ovi on lukittu, Puosalmen kautta on murrettava seinä. Tehtävän saa Puna-armeijan massiivinen 23. armeija. Se ei ole mikään vähäinen sivustan varmistaja, vaan valtava sotakoneisto. Sen riveihin on keskitetty tuoreita voimia, muun muassa 98. ja 115. armeijakunta. Kymmeniä tuhansia miehiä, satoja panssarivaunuja ja mikä pahinta, yli 1000 tykkiä ja granaatinheitintä, joiden putket suunnataan kohti kapeaa Äyräpään niemekettä. Puna-armeijan tavoite on yksinkertainen ja julma. Pyyhkiä suomalaiset pois joen etelärannalta, ylittää leveä virta lennosta ja iskeä kiila suomalaisten puolustuksen sydämeen. Jos tämä onnistuisi, koko suomalainen armeija Karjalan kannaksella joutuisi saarroksiin. Se olisi sodan loppu. Se olisi Suomen loppu. Lastassa on kenraalimajuri Arne Blickin 2. divisioona. Divisioona on legendaarinen, mutta heinäkuussa 1944 se on ajettu aivan äärimmilleen. Nämä miehet ovat taistelleet yhtäjaksoisesti kesäkuun 9. päivän aamusta lähtien. He ovat joutuneet perääntymään, näkemään asetovereidensa kaatuvan, valvomaan yöt ja päivät vihollisen painostaessa taukoamatta. Yksiköt ovat kutistuneet murto-osaan alkuperäisestä vahvuudestaan. Monet komppaniat ovat pelkkiä kourallisia noella ja savulla tahdittuja miehiä. He ovat väsyneitä, nälkäisiä ja lopen uupuneita. Ja juuri näiden miesten harteille lasketaan koko VKT-linjan kestävyys. Tilanteen tekee painajaismaiseksi maantiede. Äyräpää sijaitsee Vuoksen eteläpuolella, vihollisen puolella jokea. Miksi suomalaiset ylipäätään puolustautuvat siellä, selkä kohti lähes puoli kilometriä leveää, kylmää virtaa? Koska sotilasstrategia vaatii sitä. Äyräpään Kirkonmäki on hallitseva maaston kohta. Se nousee korkeammalle kuin mikään muu lähiseudulla. Jos Puna-armeija saa Kirkonmäen haltuunsa, sen tykistötulen johtajat näkevät suoraan suomalaisten selustaan, syvälle Vuosalmen puolelle pohjoisrannalle. Silloin joen ylitys olisi viholliselle läpihuutojuttu. Siksi suomalaisten on pidettävä Äyräpään sillanpääasema. Heidän on sidottava vihollinen veriseen painiin joen eteläpuolella niin pitkäksi aikaa, että pohjoisrannalle ehditään kaivaa poterot, rakentaa estelinjat ja tuoda vahvistuksia. Se on tehtävä, joka vaatii sokeaa velvollisuuden tuntoa. Miehet tietävät, missä he ovat. Kun he katsovat taakseen, he näkevät vain Vuoksen tummat aallot. Joen yli ei kulje tukevia siltoja, vain harvoja ponttoonilauttoja ja huteria syöksyveneitä, jotka ovat jatkuvassa vihollisen tulessa. Perääntyminen Äyräpäästä ei ole mikään taktinen manööveri, se on kuolemanloukku. Jos linja murtuu, jokainen rannalle jäävä mies joko kaatuu, hukkuu tai joutuu sotavangiksi. Kesäkuun viimeisinä päivinä taivas pimenee Puna-armeijan ilmavoimien hyökkäyksistä. Neuvostoliiton pommikoneet ja maataistelukoneet jylisevät Äyräpään yllä laumoina, pudottaen tonnikaupalla räjähteitä pieneen sillanpääasemaan. Tykistö avaa tulensa. Se ei ole enää tavallista häirintäammuntaa. Se on tulihelvetti, jota veteraanit kuvailevat myllyksi. Tuhannet granaatit iskeytyvät suomalaisten asemiin joka ainoa tunti. Maaperä tärisee taukoamatta. Juoksuhaudat sortuvat ja miehiä hautautuu elävältä hiekan ja mudan alle.
Jalkaväkirykmentti 7 sotilaat kyyristyvät syvemmälle poteroihinsa. Tykistö tuli raastaa hermoja. Joka ikinen vihellys voi tarkoittaa loppua. Sirpaleet silppuavat puita ja kalliota. Ilma tuoksuu ruudilta, palaneelta lihalta ja vereltä. Osa miehistä menettää kuulonsa, osa murtuu paineen alla, mutta valtaosa puristaa aseensa kahvaa rystyset valkoisina. He tietävät, että tämä rumputuli on vasta alkusoittoa. Kun jylinä lopulta taukaisi, se tarkoittaisi vain yhtä asiaa. Jalkaväki lähtisi liikkeelle. Puna-armeijan hyökkäysvalmistelut ovat massiivisia. Panssarivaunujen moottorien jyrinä kantautuu suomalaisten asemiin metsän takaa. Vihollisen joukkojen kokoaminen on tehty järjestelmällisesti. Neuvostoliiton upseerit ovat varmoja voitostaan. Miten mikään inhimillinen joukko voisi kestää tällaista tulimyrskyä murtumatta? Heidän laskelmissaan suomalaisten vastarinta äyräpäässä on jo murskattu. Jäljellä on vain puhdistusoperaatio ja joen ylitys. Puna-armeija on tottunut siihen, että kun heidän teräsjyränsä lähtee liikkeelle, vastustaja murtuu. He ovat ajaneet Saksan Wehrmachtin joukkoja edellään tuhansia kilometrejä. Nyt he aikovat marssia loppuun asti. Mutta suomalainen sotilas ei ole saksalainen, eikä hän taistele vieraalla maalla. Nämä peltimukeistaan korviketta juovat, likaiset ja univelkaiset miehet tietävät tasan tarkkaan, mitä on pelissä. Jos he pettävät, sota siirtyy heidän kotikyliinsä, heidän perheidensä luo. Tämä hiljainen peräänantamaton ymmärrys muuttaa yksinkertaisen sotilaan graniitiksi. Paine kasvaa sietämättömäksi. Heinäkuun 4. päivän iltana on selvää, että vihollisen odotus on ohi. Puna-armeijan joukot ovat ryhmittyneet lähtöasemiin. Ilmassa on se sähköinen, puristava tuntu, joka edeltää suurta myrskyä. 115 Puna-armeijan pataljoonaa on valmiina iskemään, mutta yhtäkään askelta ei tultaisi antamaan ilmaiseksi. Suomalaisten linjoilla jaetaan viimeiset panokset. Konekiväärien nauhat tarkistetaan. Käsikranaatit asetetaan käden ulottuville poteron reunalle. Suomen tykistön tulenjohtajat tähyilevät etulinjan kuopista vihollisen suuntaan, valmiina kutsumaan tulta omien asemiensa eteen, ja tarvittaessa suoraan omiin asemiinsa. Myrsky on kerääntynyt. Tummat pilvet ovat peittäneet Karjalan taivaan. Goliat on nostanut miekkansa, ja seuraavana päivänä helvetti repeäisi auki Äyräpään Kirkonmäellä. Tästä kohdasta on tehtävä välittömästi yksi tärkeä historiallinen korjaus, joka vaatii täydellistä tarkkuutta. Kesän 1944 Äyräpään ja Vuosalmen taistelussa ei ollut hiihtojoukkoja, ei lumipukuja eikä jäisiä teitä. Se oli heinäkuun läkähdyttävä, pölyinen ja verinen helle. Suomalaiset eivät taistelleet mottitaktiikalla pimeissä talvimetsissä, vaan paljaalla auringon käristämällä Kirkonmäellä ja mutaisilla joen rannoilla, keskellä massiivista tulimyrskyä. Tämä ei ollut hiljaista sissisotaa. Tämä oli teollista, modernia sotaa sen raaimmassa muodossa. Heinäkuun 4. päivän aamu valkenee tulessa. Puna-armeijan jättimäinen tykistökeskitys iskee Äyräpään sillanpääasemaan. Se on jotain käsittämätöntä. Satojen tykkien ja granaatinheittimien tuli peittää koko suomalaisten pienen, noin kilometrin levyisen ja 1,5 kilometriä syvän puolustusalueen. Maa nousee ilmaan. Äyräpään kirkon jykevät punatiiliset rauniot jauhautuvat murikoiksi ja punaiseksi pölyksi. Metsä katkeilee kuin tulitikut, ja poteroihin ryömivät suomalaiset sotilaat joutuvat kirjaimellisesti taistelemaan tukehtumista vastaan pölyn ja savukaasujen keskellä. Tulivalmistelu kestää lähes 2 tuntia. Se on yksi Suomen sotahistorian tiheimmistä tykistökeskityksistä. Kun tuli siirtyy taaemmas kohti Vuoksen rantoja, jalkaväki lähtee liikkeelle. Puna-armeijan 24. divisioona iskee suoraan suomalaisten linjaan rynnäkkövaunujen tukemana. Venäläiset hyökkäävät hurjalla voimalla, massoina, välittämättä omista tappioistaan. He luulevat marssivansa elottomaan maastoon. Miten kukaan voisi selvitä tuollaisesta rumputulesta? Mutta kirkon raunioiden pölystä nousee suomalaisia. Korvia huumaavassa metelissä, mullan ja kivipölyn peittäminä,
Jalkaväkirykmentti 7 miehet työntävät aseensa poterojen reunoille. Suomi-konepistoolit ja Emma-pikakiväärit avaavat tulen lähietäisyydeltä. Se on raakaa, armotonta lähitaistelua. Granaatit räjähtelevät juoksuhaudoissa. Miehet taistelevat pistimillä, kenttälapioilla, paljain käsin. Ensimmäinen hyökkäysaalto lyödään takaisin verissä päin. Vihollisen joukot jättävät taakseen satoja kaatuneita, mutta vetäytyvät vain hetkeksi. Tämä on vasta alkua. Seuraavien päivien aikana Äyräpään Kirkonmäestä tulee lihamylly. Hyökkäykset toistuvat taukoamatta, yöllä ja päivällä. Puna-armeijan johtajat heittävät tuleen yhä uusia yksiköitä, mutta suomalainen sisu ei murru. Tämä on se hetki, jolloin suomalaisen sotilaan kestävyys mitataan äärimmilleen. Miehet taistelevat ilman unta, heidän huoltonsa on katkennut ja patruunat hupenevat. Kuolleet ja haavoittuneet täyttävät kapeat juoksuhaudat. Jokainen haavoittuneen evakuointi kohti Vuoksen rantaa on hengenvaarallinen matka vihollisen tykistötulessa. Heinäkuun 7. päivänä tilanne muuttuu kestämättömäksi. Puna-armeija on saanut haltuunsa Äyräpään sillanpääaseman keskeisimmät osat ja puskee nyt suomalaisia kohti vettä. Kenraali Blick tajuaa karvaan totuuden. Sillanpääasemaa ei voi enää pitää. Tavoite on saavutettu. Pohjoisrannalle on saatu lisäaikaa puolustuksen vahvistamiseen, mutta nyt miehet on saatava yli joen ennen kuin heidät tuhotaan viimeistä miestä myöten. Käsky vetäytymisestä annetaan. Se on puhdas painajainen. Tuhansien miesten on ylitettävä leveä ja vuolas Vuoksi keskellä päivää, samalla kun vihollinen painaa päälle takaa ja tykistö kurittaa rantaa. Kalustoa ei voida säästää. Raskaat aseet räjäytetään ja miehet syöksyvät veteen. Jotkut onnistuvat pelastautumaan harvoihin ylikuormitettuihin syöksyveneisiin. Toiset rakentavat uimalauttoja hirsistä ja tynnyreistä. Sadat uivat henkensä edestä vihollisen konekivääritulen piiskatessa vedenpintaa. Rannalle jääneet suojajoukot taistelevat viimeiseen patruunaan asti, ostamalla elämällään aikaa tovereilleen. Vuoksen aallot värjäytyvät verestä, kun suomalaisia katoaa virran pyörteisiin. Se on raskas ja tuskallinen hetki. Puna-armeija saavuttaa Äyräpään ja nostaa voitonlippunsa kirkonraunioille. Mutta he tekevät kohtalokkaan virheen. He luulevat suomalaisten selkärangan katkenneen. He näkevät verisen vetäytymisen romahduksena ja päättävät jatkaa hyökkäystä suoraan lennosta, yli Vuoksen, päättääkseen pelin lopullisesti. Tämä on suomalaisten valmistelema ansa. Heinäkuun 9. päivän aamuna Puna-armeija ylittää joen Vuosalmen kohdalla ja rakentaa sillanpääaseman pohjoisrannalle. He laajentavat sitä väkisin, tavoitteenaan murtaa suomalaisten uusi linja. He tuovat yli jalkaväkeä, jopa panssarivaunuja lauttojen avulla. Heidän komentajansa odottavat lopullista läpimurtoa. Mutta silloin Vuosalmen pohjoisrannalla astuu näyttämölle suomalaisen sotataidon mestariteos. Kenraali Vilho Nenosen kehittämä tykistön tulenjohtojärjestelmä. Se oli jotain, mitä millään muulla armeijalla ei ollut. Vuosalmen taakse, maastoon, on ryhmitetty yli 20 suomalaista tykistöpatteristoa. Ne käsittävät satoja tykkejä, raskaista haupitseista kenttäkanuunoihin. Normaalisti näin suuren tykistömäärän koordinoiminen kestäisi tunteja, jopa päiviä. Mutta suomalaisen korjausmuutimen ansiosta yksi ainoa etulinjassa makaava tulenjohtaja pystyy käskemään kaikkien näiden tykkien tulen samaan maaliin, sekunnilleen samaan aikaan. Kun Puna-armeijan massat yrittävät laajentaa sillanpääasemaansa, suomalainen tulenjohtaja antaa koordinaatit. Se, mikä seuraa, on kylmää matemaattista tuhoa. Yli 200 putkea sylkee granaatteja yhtä aikaa. Teräsmyrsky iskee kapeaan sillanpääasemaan uskomattomalla tiheydellä. Granaatit räjähtävät puun latvoissa, repien maassa etenevän jalkaväen palasiksi. Se on elävää helvettiä. Puna-armeijan hyökkäyskiilat musertuvat kerta toisensa jälkeen suomalaisten tykistön moukaroinnissa. Eikä tässä ole kaikki. Kun vihollisen paine kasvaa kovimmillaan, suomalaiset tuovat peliin vahvistuksensa. Kenraali Laaguksen panssaridivisioonan osastot heitetään taisteluun.
Rynnäkkötykit, matalat ja tappavat Stug-kolmoset, rullaavat asemiin suomalaisen jalkaväen rinnalla. Ne iskevät vihollisen hyökkäyksiin suorasuuntaustulella, hajottaen panssarihyökkäykset ja tukien jalkaväen kiivaita vastaiskuja. Heinäkuun 11. ja 12. päivä ovat käännekohta. Puna-armeija yrittää vielä kerran, epätoivoisesti, murtaa linjan. He tuovat tuoreita rykmenttejä ja yrittävät jyrätä suomalaiset lukumäärällään. Mutta seinä ei jousta. Suomalaiset vastaiskut pakottavat vihollisen perääntymään taaksepäin, potero kerrallaan, kohti joen rantaa. Tykistö estää vihollisen täydennysten saapumisen joen yli. Puna-armeijan hyökkäysvoima sulaa Vuosalmen mutaan ja suomalaisten konekiväärien ristituleen. Heinäkuun puoliväliin mennessä Neuvostoliiton sodanjohto on nähnyt tarpeeksi. Tappiot ovat hirvittävät. Hyökkäys Vuosalmella maksaa heille tuhansia kaatuneita ja haavoittuneita, ja se ei tuota mitään. Puna-armeijan massiivinen 23. armeija pysäytetään. Käsky saapuu ylhäältä. Hyökkäys lopetetaan, ja joukot siirretään puolustukseen. Vuosalmi pitää. Suomi ei murtunut. Savu hälvenee vähitellen Vuosalmen yltä heinäkuun lopulla, ja silloin todellinen kuva alkaa paljastua. Kun taistelun äänet hiljenevät ja korvia huumaava tykistön jylinä vaihtuu katkonaiseen laukausten vaihtoon, kumpikin osapuoli joutuu kohtaamaan sen, mitä tämä pienen jokimutkan hallinta oli maksanut. Puna-armeijan johto joutuu katsomaan tappioitaan silmiin. Marsalkka Govorovin laskelmat nopeasta läpimurrosta, joka olisi vienyt Neuvostoliiton joukot Etelä-Suomen sydämeen ja ratkaissut sodan, ovat rauenneet tyhjiin Vuoksen rantapenkereillä. Äyräpään ja Vuosalmen taistelut eivät olleet pelkkä epäonnistunut hyökkäys. Ne olivat strateginen umpikuja ja lihamylly, joka nieli yhden Neuvostoliiton rintaman vahvimmista armeijoista. Historialliset lähteet ja Neuvostoliiton omat arkistot paljastavat karun totuuden. 23. armeija kärsi Vuosalmella järkyttävät tappiot, tuhansia kaatuneita, jopa yli 10 000 haavoittunutta. Koko rykmenttäjä jauhettiin taistelukyvyttömiksi. Suomalaisen tykistön teräsmyrsky ja rynnäkkötykkien murhaava tuli tuhosivat kymmeniä panssarivaunuja. Sillanpääasema, jonka piti olla ponnahduslauta koko Suomen valtaamiselle, muuttui ansaksi, jonne Puna-armeijan eliittijoukot jumiutuivat. Tämä ei ollut pelkkä sotilaallinen pysäytys. Se oli valtava isku myytille Neuvostoliiton pysäyttämättömästä teräsjyrästä. Vain kuukausi aikaisemmin Puna-armeija oli aloittanut jättimäisen suurhyökkäyksensä Kannaksella, jyrännyt suomalaisten puolustuslinjat ja ottanut Viipurin päivässä. Puna-armeijan upseerit olivat uskoneet, että suomalaiset olivat lyöty, että heidän moraalinsa oli murrettu ja heidän armeijansa romahtamaisillaan. Mutta Vuosalmi todisti jotain aivan muuta. Se osoitti, että kun suomalainen sotilas puristettiin äärimmilleen, kun kaikki perääntymistiet katkaistiin ja tilanne vaikutti täysin toivottomalta, hänestä tuli vaarallisimmillaan. Puna-armeija oppi kantapään kautta, että suomalainen rintama ei murtunut raskaasta tykistötulesta, eikä se väistynyt ylivoiman edessä. Jokaista voitettua metriä kohden jouduttiin maksamaan verta hyytävä hinta. Moskovassa tiedettiin, että hyökkäys oli pysähtynyt, ja syy oli selvä. Suomen armeijaa ei voitu tuhota nopeasti, ei täällä eikä muualla VKT-linjalla. Kun Neuvostoliitto lopetti yritykset murtaa VKT-linjaa ja alkoi siirtää joukkojaan kohti Berliinin kilpajuoksua, se tehtiin pitkälti siksi, että Tali-Ihantala ja Vuosalmi olivat osoittaneet Suomen valtaamisen tulevan liian kalliiksi. Se oli torjuntavoitto sen puhtaimmassa merkityksessä. Mutta ylpeys tästä voitosta ei ole äänekästä riemua. Se on syvää, kunnioittavaa hiljaisuutta. Vuosalmen ja Äyräpään voitto ei ollut ilmainen. Se maksettiin kaikkein kovimmalla mahdollisella valuutalla. Suomalaiset menettivät näissä taisteluissa lähes 1000 kaatunutta ja yli 3000 haavoittunutta ja kadonnutta. Se on järkyttävä määrä verta vuodatettuna yhdellä ainoalla rintamalohkolla, ja se sattui pieneen kansakuntaan, jonka varat ja miehet oli venytetty äärimmilleen. Äyräpään Kirkonmäellä, missä suomalaiset taistelivat viimeiseen asti selkävuoksea vasten, maksettiin uhri, joka kasvoi heti legendaksi.
Nämä miehet, toisen divisioonan väsyneet sankarit, antoivat henkensä, jotta VKT-linja saataisiin rakennettua ja tykistö saataisiin asemiin. Se vetäytyminen palavien syöksyveneiden, kaatuvien tovereiden ja vihollisen ristitulen läpi ei ollut tappio. Se oli kalliisti ostettu ajansäästö. Se oli taktinen uhraus, ilman jota Vuosalmen pohjoisranta olisi sortunut muutamassa tunnissa, ja puna-armeija olisi marssinut vapaasti kohti Suomen sydänmaita. Äyräpäässä ja Vuosalmella suomalainen armeija todisti paitsi taktisen taitonsa, myös äärimmäisen henkisen lujuutensa. Kenraali Nenosen tykistö ja kenraali Laaguksen panssarit saivat ansaitusti kiitosta, mutta todellinen taakka lepäsi aina sen yksittäisen jalkaväkimiehen harteilla. Sen miehen, joka makasi poterossaan, joi likaista vettä kenttäpullostaan, kuunteli vihollisen tykistön ulvontaa ja kieltäytyi jättämästä asemaansa. Nämä miehet tiesivät, että takana ei ollut ketään muita. Oli vain koti, perhe ja itsenäinen Suomi, joka riippui heidän kyvystään vetää liipaisimesta vielä kerran. Heittää vielä yksi käsikranaatti. Pysyä pystyssä vielä yhden päivän. Tämä on se hinta, jonka Suomi maksoi elämästään, ja se on velka, jota emme koskaan voi maksaa takaisin. Se on muisto, jota meidän täytyy kantaa, ei vihalla eikä uholla, vaan vakaalla ja järkähtämättömällä ylpeydellä. Vuosalmi ei murtunut, koska miehet, jotka sen rantoja puolustivat, kieltäytyivät murtumasta. Se on Suomen historian ylpeimpiä lukuja. Ja se osoitti koko maailmalle, että tämä kansa ei suostu katoamaan kartalta. Kun syksyn 1944 viileät sateet lopulta lankesivat Karjalan kannaksen ylle ja tykkien jylinä vaimeni aselepoon, maisema Vuoksen rannoilla oli muuttunut tunnistamattomaksi. Metsät olivat pelkkiä hiiltyneitä tynkiä, maa oli täynnä kraattereita ja Äyräpään kirkosta oli jäljellä vain punatiilinen, taivasta kohti kurottava raunio. Mutta linja oli pitänyt. Suomi oli seisonut siinä jokimutkassa ja katsonut ylivoimaa silmiin räpäyttämättä. Tässä piilee Vuosalmen taistelun syvin ja kestävin opetus. Kun Neuvostoliiton soranjohto teki kylmän strategisen laskelmansa hyökkäyksen pysäyttämisestä, se ei tehnyt sitä säälistä tai armosta. Se teki sen siksi, että suomalainen sotilas oli tehnyt maan valtaamisesta liian kallista. Puna-armeija, tuo historiallinen jättiläinen, joka oli tottunut murtamaan kaiken tieltään, ymmärsi, että jokainen kilometri Suomen maaperällä vaatisi verihinnan, jota ei kannattanut maksaa. Suomi pelasti itsenäisyytensä ja olemassaolonsa olemalla kertakaikkiaan liian kova pala nieltäväksi. Tämä ei ollut pelkkä sattuma. Se ei ollut onnea. Se oli tulosta 3 asiasta, jotka yhdistyivät Vuosalmen helteissä. Äärimmäisestä suomalaisesta oveluudesta, kylmästä ammattitaidosta ja murtumattomasta sisusta. Kun vihollisellaan heittää taisteluun 10-kertainen määrä miehiä ja materiaalia, pienen kansakunnan on vastattava laadulla. Kenraali Nenosen luoma tykistön tulenjohtojärjestelmä oli suomalaisen insinööritaidon ja taktisen nerouden huipentuma. Se mahdollisti sen, että pieni maa pystyi keskittämään rajalliset resurssinsa sekunnin tarkkuudella juuri sinne, missä vihollinen yritti läpimurtoa. Se oli älyn voitto raasta massasta. Mutta yksikään tykki ei ammu, yksikään taktiikka ei toimi, ellei etulinjassa ole miehiä, jotka suostuvat pitämään asemansa silloin, kun koko maailma heidän ympärillään räjähtää palasiksi. Vuosalmen todellinen perintö lepää niiden jalkaväen miesten, panssarimiesten ja tykkimiesten harteilla, jotka kieltäytyivät antamasta periksi. He eivät olleet ammattisotilaiden kasti. He olivat maanviljelijöitä, metsureita, tehdastyöläisiä ja opettajia. Tavallisia suomalaisia miehiä, jotka ymmärsivät, että jos he ottavat askeleenkin taaksepäin, vihollinen on heidän kotipihallaan. Tämä uhraus ei ollut turha, mutta sen hinta oli hirvittävä. Jokainen suomalainen, joka kävelee sunnuntaina oman kotikuntansa kirkkomaan poikki, näkee sen hinnan. Nämä 10 000 valkoiset ristit ja hiljaiset sankaripatsaat ovat meidän maamme kivijalka. Ne muistuttavat meitä niistä miehistä, jotka jäivät Äyräpään kirkonmäelle, jotka katosivat Vuoksen virtaan,
tai jotka palasivat kotiin sirpaleita ihossaan ja sodan varjot sielussaan. He palasivat rakentamaan tämän maan raunioista. He raivasivat pellot, rakensivat tehtaat ja loivat sen hyvinvointivaltion, josta me tänä päivänä saamme nauttia. He eivät vaatineet kiitosta. He tekivät velvollisuutensa ja vaikenivat. Tämä perintö elää meissä tänäkin päivänä. Se ei elä sotahulluutena tai poliittisena uhona. Se elää hiljaisena, järkähtämättömänä ymmärryksenä siitä, keitä me olemme. Suomalainen identiteetti on valettu Vuosalmen kaltaisissa taisteluissa. Se on sitä, että kun olosuhteet muuttuvat mahdottomiksi, kun ulkopuolinen maailma sanoo, ettei meillä ole mahdollisuuksia, me emme nosta käsiä pystyyn. Me kaivamme poterot syvemmiksi, me keskitämme voimamme ja me hoidamme homman. Sisu ei ole vain kaunis sana, jota käytetään juhlapuheissa. Se on konkreettinen päätös selviytyä, maksoi mitä maksoi. Kun katsomme maailmaa tänään, meidän ei tarvitse pelätä. Meidän tarvitsee vain muistaa. Pienen kansan suurin vahvuus ei ole sen numeerinen koko, vaan sen kyky seistä yhtenäisenä, kun myrsky nousee. Vuosalmi opetti Euroopalle ja koko maailmalle, että murtumaton tahto ja horjumaton velvollisuuden tunto voivat pysäyttää suurimmankin teräsjyrän. Se on opetus, joka ei vanhene koskaan. Tämän historian tallentaminen ja sen siirtäminen seuraaville sukupolville on meidän kaikkien yhteinen tehtävä. Se vaatii työtä, tutkimusta ja omistautumista. Jos koet, että tämä työ on tärkeää, harkitse kanavamme tukemista. Voit liittyä kanavan jäseneksi tai tukea toimintaamme videon alapuolella olevien linkkien kautta. Pienikin tuki auttaa meitä tuomaan näitä unohdettuja tarinoita suomalaisten ruuduille rehellisesti ja historiaa kunnioittaen. Meillä ei ole varaa unohtaa niitä miehiä, jotka antoivat kaikkensa Äyräpäässä ja Vuosalmella. Heidän verensä osti meille vapauden, ja heidän muistonsa on meidän kallein perintömme. Jos haluat, että maailma muistaa Suomen sankarit, paina peukku ylös ja jaa tämä video. Tilaa sankarien perintö, jotta et missaa seuraavaa taistelua. Kunnia sankareille!